Terve. Meillä on täällä Booster M, jossa meiltä löytyy Booster Q-älynäyttö. Meillä on tässä monenlaisia erilaisia hyviä toimintoja kalamiehille, kuten me löydetään täältä nopeasti veden syvyys, lämpötila ja sitten yksi, mikä on aika, kun ollaan tuolla paljon vesillä liikenteessä, niin me saadaan tänne säätiedot, tuulen suuntineen, ilmalämpöineen sekä ilmanpaineen. Lisäksi tähän veneeseen saadaan lisävarusteena Reimarinen kaikuluotain asennettua, jossa me saadaan erilaista vedenalaista elämää näkyviin. Tässä meillä on nyt näytöllä kalakaiku koko näytössä. Ja täältä nyt sitten, tää on Chirp-modella. Meitä löytyy täältä myös Chirp Down Vision, mutta nyt niin kuin helpompi näyttää tässä. Tämä ihan normaali sirppi, josta me nyt löydetään tässä demotilassakin jopa kaloja. Ja täältä nyt sitten on tärkeää infoa kalamiehille. Kun kalat löytyy erilaisista rinteistä, niin nyt me voidaan ne täällä kaikuluotaimella paikantaa. Nyt kun me laitetaan tähän pieni näyttö näin näkyviin, nyt kun meillä liikkuva vene näkyy täällä, kun me ollaan kalassa, ja sitten me havainnoin sitä, että täällä kyseisessä paikassa oli kalo, ja me voidaan painaa tätä paikkaa, jolloin tänne siirtyy reittipiste. Me voidaan suoraan pyytää, että kone tekee sinne automaattisen reitin sinne kalapaikalle. Tai vastaavasti, jos me halutaan tänne merkata, että se on hyvä kalapaikka, niin me voidaan luoda tänne paikan tiedot, vaikka otti paikkaa 1 tai ahvenmatalikko 4, mitä me ikinä me saadaan sitten tänne tallennettua, jotta jälkikäteen kun liikutaan kalavesille, niin löydetään kyseiset kalapaikat.